Rautavaara ja Tiilikkajärven kansallispuisto. Nyt ollaan täällä Pohjoisrannalla ja tämä alue muodostaa 3 tämmöistä kiertosilmukkaa. Me lähdetään tänään kiertämään täältä pikkusen vastoin suositeltua suuntaa niin tätä tämmöistä harjua. Ja edetään tänne eteläpäätyyn, missä on Venäjän hiekkaniminen uimaranta. Katsotaan mitä historiaa siihen liittyy, mutta kiinnostava asia on tietysti miten tämmöinen harju on tänne muodostunut. Kapea harju, miltä se näyttää, mitä mahdollisia jänniä kokemuksia se tuo tullessaan. Ja sitten me tullaan palaamaan tätä manteretta pitkin täältä ihan erityyppistä maastoa takaisin tänne lähtöpaikalle. Kaikkiaan vajaa 12 kilometriä, sopiva mitta päiväretkeen. Paarmakin kiusaa heti mua. Mut hei, me lähdetään matkaan. Ja tästä se lähtee. Koseva olisi ensimmäinen etappi. Ja portista läpi. Maasto tämmöistä kuivahkoa. Puolukkavarpua näkyy. Tää kapea harju, tää jakaa tän Tiilikkajärven 2 osaan tavallaan. Harju on tämmöistä kuivahkoa maastoa ja täällä pitää pysyä poluilla. Totta kai suojellaan luontoa, jotta herkkä maasto ei vahingoitu, mutta täällä on myös muinaishautoja ja annetaan niiden tarvitsema rauha. Mukavan olosta maastoa. Parkkipaikalla meinas Paarma kiusata heti alkumetreillä, mutta täällä niitä ei tunnu nyt olevan ainakaan vielä. Eikä muitakaan hyttysiä, vaikka keli on varsin tyyni. Vaan miten tämmönen harju on tähän muodostunut? Mennään jälleen kerran sinne jääkauteen, noin 10 000 vuoteen tästä hetkestä taaksepäin. Jäätikön sulamiset kuljetti tätä kiviainesta ja virtavat vedet muodosti tämän harjun. Tässä tämä on ollut tuhansia vuosia ja nyt tämä palvelee tätä metsää ja meitä ihmisiä luonnonpuistona. Kansallispuistona. Ja niin se on luultavasti metsäpalo tännekin joskus iskenyt. Merkkejä siitä. Nämä on jäänyt tuulen alapuolelle, eli tuuli on tullut tuolta edestäpäin ja jättänyt tänne merkkejä meille metsän kävijöille, että palokorosta on jäänyt jälkiä. Se on ihan luonnollista. Kaikkea ei pidä dramatisoida. Ja sitten tuli päätöksen aika. Meillä on 2 mahdollisuutta. Edetä tonne korkeammalle harjureitille, mutta lähtee myös tämmönen salaperäinen rantareitti. Virallinen reitti johtaa tänne harjulle. Ne on merkitty näillä oransseilla pisteillä ja siellä edessäpäin näkyy seuraava, jos oikein tarkasti katsoo. Ehkä me etenemme tonne ylös harjulle, viralliselle reitille. Ja mitään kovin iäkästähän tää metsä ei ole. Näkee, männyt on suhteellisen ohuita, kasvavia vielä, mutta saavat tässä valoa, niin eivät välttämättä kovin paljon sitä korkeutta otakaan. Jatketaan silti matkaa. Tämmöisestä harjumetsästä reitistä lähtee kiva kesäinen tuoksu, tämmöinen mäntyharjumetsän tuoksu. Ei liian voimakas, mutta sellainen, että siitä aistii, että nyt kävellään ja kuljetaan luonnossa. Tässä meillä on lisää todisteita palaneesta metsästä.
Tumma tai musta väri alhaalla kertoo tilanteen. Jaha, pidetäänkö tässä juomatauko? Kyllä. Perinteinen vissypullon avaus. Vesi on kyllä tärkeä reissulla. Taas pystyy. Ja niin päästään seuraavalle opaskyltille. Koseva. Nyt ollaan about täällä. Ehkä harjun puolivälissä. Tätä kohti jatketaan. Reitti tonnissa. Mennään kattoon Kosevan laavu. Täältä löytyy puuvarastoa, ulkohuussia ja makea ranta. Tästä löytyisi tulentekopaikka. Vaan onpa upea ranta, mutta vesi selvästi aika matalalla täälläkin tänä vuonna. Jäljet vedessä, ne ovat vesikirpun. Ja sitten matka jatkuu kohti sitä harjun kärkeä. Keli on kiva, tyyni, ei liian lämmin, mutta silti pikkusen hiostaa. Vaan kyllä nämä maisemat palkitsee tämän reissun, kun näitä katsella saa. Tosin tämä harju alkaa olla vähän pitkä. Siis nähtävyyksien osalta tällaista kapeaa mäntykujaa, kun tässä kiertää, niin sitä alkaa väkisinkin odottamaan jotain pientä yllättävää tai vaihtelua. Ja yksityiskohtiakin näkyy. Tämä kuoppa tässä voi näyttää ihan tavalliselta kuopalta. Keskellä maisemaa, keskellä kansallispuistoa. Mutta kyse luultavasti on semmoisesta asiasta tai käsitteestä kuin suppa. Suppa muodostuu jääkauden jälkeen niin, että osa sitä jääaineesta, suurempi osa jääaineesta jäi muun maa-aineksen tai moreenin alle. Ikään kuin piiloon sinne kaikelta muulta luonnon muokkaukselta. Ja niin se jää säilyy siellä pidemmän aikaa. Luonto kasvatti itseään siihen muotoon, millaisena me sen nykyään näemme. Ja sitten kun aikojen perästä se jää sieltä alta on sulanut, se on ikään kuin romahduttanut sen luonnon tähän nykyiseen muotoonsa. Ja näin sai suppa alkunsa. Vaan voihan olla niin, että tässä on ikään kuin kaksi harjua, jotka ovat vaan jättäneet väliin tällaisen kapeikon ja ikään kuin jyrsineet tai työstäneet sitä maa-ainesta pois. Minä en ole geologi, en tiedä asiaa, kuvittelen vain. Jos joku teistä tietää tarkemmin tai osaa kertoa oikean vastauksen, niin kertokaa tai kommentoikaa minun videoni kommenttikenttään ihmeessä. Haluan oppia uutta. Vanha suomalainen sananlasku sanoo, polku paranee, sanoi vaari, kun saarta kiersi. Opin tämän jo lapsena. Vaan me ihailemme hetken tätä kaunista järven pintaa, Tiilikkajärven pintaa. Jos lievä epävarmuus äsken minulla itselleni iski siitä,
oliko se äskeinen monttu, oliko se suppa, niin nyt mä uskaltaisin väittää, että tässä on suppa. Toki sitten oma lukunsa on ne alueet, mitkä on sodan jäljiltä muotoutuneet, pommin jäljiltä. Mutta kun ollaan täällä, niin ainut muisto sodasta on Täyssinän rauhan rajakivi. 1795, muistaakseni. Mennään katsoon alas. Täyssinän rauhahan sovittiin pitkävihan, 25-vuotisen pitkävihan päätteeksi 1570-1595. Ja siellä se siintää. Yksi noista kivistä. Vaan häämöttääpä tuolla tuollainen pienen polun varrella oleva ranta. Polku on jo niin paljon kuljettua, että tuskin luonto tästä kovin paljon häiriintyy, vaikka täällä poikkeamme. Melkein tekisi mieli uimaan. Mutta uinti on säästetty sinne suunniteltuun kohteeseen Venäjän hiekalle. Ja rannasta kun selvittiin, niin vielä on tovi käveltävää. Ei tämä ole mikä tahansa ranta tai luonnon nähtävyys. Tämä on tällainen kuja, jossa voimme pohtia maailmaa, menneisyyttä ja tätä päivää. Ja tätä pohdintaahan voi viedä vaikka vähän pidemmälle. Esimerkiksi niin, että ne teot ja vaikutukset, mitä minä tai me teemme täällä tässä ajassa, ovatko ne oikeita? Ajatteleeko ne ihmiset, jotka elävät 100 vuoden päästä, hei, nämä ovat toimineet oikein tässä ja tässä asiassa? Vai olemmeko me ottaneet joitain harha-askelia ihmisinä, ryhminä? Näitä on hyvä joskus pohtia, itse kunkin. Ja niin alkaa meidän harjanne käydä tämän polun ja koko harjanteen osalta entistä kaposemmaksi. Lähestymme ehkä sitä kärkeä. Kohta nähdään. Siinäpä näyttää mahtavan näköiseltä tämä kaatunut kelo. Ja nyt makaan tässä. Teille näytillä, muistona, luonnon voimana. Vaan eipä ihmisen täydellinen tarvitse olla. Eikä meidän päätösten. MacGyver erässä jaksossa, silloin kun se 1980-luvulla pyöri ja monta kertaa uusintana, hän totesi joskus kovin viisaasti, mitä tarkemman suunnitelman tekee, sen todennäköisemmin eteen tulee jotain, jonka vuoksi joutuu vaihtamaan suunnitelmaa. Siinä on paljon viisautta. On sitten kyse työelämän tai vapaa-ajan jostain pikkuprojektista tai koko elämästä. Miten voimmekaan jatkaa matkaamme tuonne vastarannalle? Täällä on vene. Vastarannallakin on vene. Mutta jos me tästä nyt soudamme veneellä eteenpäin tuonne vastarannalle, niin eihän täältä pääse seuraavat kulkemaan. Mikä siis ratkaisuksi? Mietitäänpäs, jos MacGyverilla olisi tilanne. Tässä on vettä. Täällä on vene ja täällä on vene. Ja matkustajat on täällä. Matkustajat pitäisi saada tänne toiselle puolelle. Mutta täältä tulee lisää matkustajia. Miten tää homma ratkaistaan? Mitäs jos nää vaan soutaa yksi kerrallaan tän tänne? Ei. Jos ne tulee molemmat kyytiin ja soutaa itsensä tänne, niin tuolta ei pääse sitten muut. Mutta mitäpäs jos nämä soutajat soutaa tänne ja ottaa tämän toisen veneen hinaukseen, hyppää tänne toiseen veneeseen ja soutaa sen tänne. Sitten pääsee jälleen kummin päin tahansa
matkustajat rannalta toiselle. Näin se ratkaisu pitää mennä. Me lähdetään yrittää. Katsotaan mitä tästä tulee. Ja totta kai löytyyhän täältä viralliset ohjeet. Ei muuta kuin laatikko auki. Täältä löytyy näköjään parit liivit. 70-100 kiloa. Kyllä mä nyt niihin mahdun. Vähän löysemmälle. Tässä on vetoketju vähän rikki. Laitetaan vaan vyö kiinni. Ja siinä on sulle toiset. Sitten. Kyllä tää menee työntämällä. Sitä ennenkin työnnyt. Vesi onkin aika matala. Mä vähän kastan tossun pohjia, niin sinne ei mene niin paljon hiekkaa. Ne on pro. Sitten vene hinaukseen. Ja 2 riivit mukaan. Joskus käy hyvä tuuri. Seuraavat matkalaiset kun tulee kohdalle, ei tarvitse itse ryhtyä hinaushommiin, vaan voi palauttaa veneen sen, minkä on itse soutanut tänne. Toiset saavat soutaa. Voitto kotiin. Ja näin sitä selvittiin. Yhtä kokemusta rikkaampana jälleen kerran. Nyt onkin tämmönen juurakkoinen. Sitten saavuttiin Venäjähiekalle. Vaan mistä tää Venäjähiekka sanana terminä tulee? Mitä tää tarkoittaa? Mennään ottaan selvää. Ja lämpökameran jäljet hiekkarannalla, ne näyttävät minkä kohdan aurinko on lämmittänyt. Kun ihminen tulee uimasta, nähdään, että jalat ovat kylmentyneet, viilentyneet nyt ainakin, meren tai järven jäljiltä. Ja niin se refreshas koko olon, fiiliksen, tämä pieni uinti taipale tässä Venäjähiekalla. Venäjähiekan nimi, sehän totta kai tulee siitä, että kun sitä täysinä rauhaa rajoja piirrettiin tähän Tiilikkajärven ympäristöön, niin tämä hiekka sai siitä sen nimityksensä. Mutta nyt jatketaan matkaa, kohta mennään sillan yli ja lähdetään takaisin päin. Pitkospuita eteenpäin, onpas leveät. Siitä pieni hyppy sillalle ja eteenpäin. Maasto vaihtui todellakin aivan erilaiseksi. Tosi hieno paikka ja polulla taas, kunnes kohta koittaa seuraava silta.
Siinä onkin jykevät rakenteet. Oikein kunnon parrusta tehty. Ja täältä löytyy tupaa ja tulentekopaikkaa. Löytyypä täältä tosi tärkeä asiakin. Kaivo. Jos jano sattuu yllättämään, on veden saanti todella tärkeää. Ei näitä joka kulmalla tai joka metsäalueella ole. Vaan nyt taitaa kaivo olla kuiva. Emme täytä astioita. Vesi sinällään täyttäisi vaatimukset. Siinä sitä on iso mänty. Vaan isompaakin löytyy aina suurempi. Vähän niin kuin pomollakin on pomo. Nyt täytyy sanoa, että tämä on varmasti suurin mänty, mitä mä olen ikinä nähnyt. Ja onhan sillä jykevät tassukki. Varpaat ja kaikki. Vanha mänty kun kuolee ja menettää kaarnansa, valuvat ne tähän puun juureen. Tikka ja erilaiset eliöt auttavat asiaa. Heidän käden tai nokan jälkiä tässä nähdään. Jos tuolla harjulla tuoksui sellainen kuiva mäntymetsä, tuoksuu täällä suolla erilaiset suokasvien tuoksut. Nyt ei ole mikään mudan tai mädäntyneen lemun haju, vaan ihan hyvät, raikkaat luonnon kukkien tuoksut. Tuoksua tulee ainakin suopursuista ja varmasti näistä kanervan kukista. Saavutaan niitylle. Talonpoikainen raudan valmistus on tapahtunut muun muassa täällä, rajaseudulla, Tiilikan autiolla. Ja vielä 1800-luvulla täällä Rautavaaralla, täällä talonpojat valmistivat itse sitä rautaa. Hetkinen. Jaa, päivää, tule toki sisään. Tämmönen pirtti meillä täällä on. Suojaa säältä sateelta. Pohdin tässä, että jos täällä on tehty itse sitä rautaa vielä 1800-luvulla, niin mistähän se rautamalmi on tänne saatu? Tai miten se on kuljetettu? Ehkä vesiteitse. Ehkä sä osaat kertoa mulle. Mä en tiedä. Tästä astuen matka jatkuu vielä. Siinä on koivussa aika iso pahka. Jaha, päästiin tämmöiselle puroetapille. Vesi siellä solisee. Ja semmoista tietoa, että tässä paikkeilla asustelee majava perhe. Todennäköisesti ei tulla heitä näkemään, mutta tämän näköiseltä näyttää majavien pesäalue. Jokaisella oma kotinsa. Saatiin Tiilikkajärven kierros, tai ainakin osakierros, 12 kilometriä suoritettua. Semmonen 6,5 tuntia tässä meni, kun vähän samalla videoblogailtiin, ja semmonen 20 minuuttia ehkä siihen uintibreikkiin. Tosi paljon tuli nähtyä, uutta koettua, ja onhan tää aika sopiva tämmöiseksi päiväkierrokseksi. Se koko lenkki, koko järven ympäri kävely, se olisi ehkä ollut vähän liian pitkä. Mut nyt lähdetään vähän kuplimaan Pompan
Kuohuihin eli Kylpylähotellille. Ja ei muuta kuin seuraavaa video kohti. Moi moi! Laukku mukaan!